sinne. Elikkä laitan näin. Joo. Näin. Niin se on ihan kyllä. No niin, seuraavan saat sitten ihan. Siinä samalla näkee, että jos on mennyt kuoria tai jotain muutakin. Nyt voit ottaa vaikka videota. Selvä. Kiipi. Joo. Joo, vähän arvelinkin. Vähän liikaa voimaa. Eli kyllä tänne kuoria nyt sitten. Ei varmaan. Kuoret menee biojätteeseen. Meinaanko tää nyt vähän lävähti? Mutta... Ei se haittaa. Pelastetaan tää vaan. Mut siellä ei ole kuoria joukossa, eli se voi kipata sinne. 3 astetta aikaa tässä kuitenkin. Mihin asti se vielä Sitten varmaan taas sekoitan. Joo, kyllä. Et heitä kananmunat sinne joukkoon. Sitten vähän liukas. Kannattaa, sit jos kananmuna menee rikki, niin kannattaa haistaa, että se ei ole niin kuin mätä. Se oli se punajuuri oli 245. Saat sitten huomenna rahat siitä. Muistuta mua, etten mä unohdas. No en mä nyt tiedä, onko se niin välttämätöntä, kun se on noin vähän. No. Kyllä se välttämätöntä on maksaa. Ainahan on maksettava, eikös juu? Mitä tässä maailmassa velkaantuu? Se on sellainen vanha laulu ja sitten se oli ruotsinkielinen se, joka lauloi sitä. Niin siinä tuli se, kun Suomessa sanotaan velkaantuu, niin se laulu velkaantuu. Okei. Kun äidinkieli oli ruotsi. Kuvaatko sitä videoa? Joo. Mä voin kertoa tällaisen salaisuuden siihen videollekin. Niin. Kerro. Eli viimeksi mä oon laittanut ruokaa yläasteen köksän tunnilla vuonna 2007. Ja nyt on vuosi 2005, eli siitä on 8 vuotta viimeksi. Oon tehnyt ruokaa. Että nyt kaikki, jotka siellä Facebookissa ihailee tätä mun yritystä tehdä ruokaa, niin rohkeasti tarttukaa vaan hanskaa, laittakaa se käteen ja alkaa tekemään ruokaa. Hyvä. Se oli hyvä puhe. Joo. Selja. Laitetaan, Suomessa laitetaan aika monesti silleen näin puolella. Joo. Ja toisesta kurkusta voidaan tehdä sellaisia napostelukurkkuja. Kun meitä on nyt sen verran vähän, niin luulen, että tämä salaattimäärä riittää ihan hyvin. Ja tuolla oli toi. Paitsi hei, mä valehtelin tuosta ruoanlaitosta. Oon mä keittänyt itse nuudelia. No joo. Valehtelin, mutta siis... Paprika. Kuinkin. Paprika. Kurkku. Mutta en usko, että nuudelin Tomaatti. heittämistä hirveästi lasketaan. Tällaiseksi ruoan laittamisen. Okei. Sitä osaa koko tahansa. Ja vielä pääsee varmaan tekemään pullaa sitten. Joo. Minä. Mä tein... Saat sä tehdä pullaa kanssa. Yes. Sen taikin. Meillä on ihan hirveästi ruokaa tässä nyt, jos... Niin... On. Kyllä. Mä otan enemmän salaattilinjaa, koska... Mut me voidaan viedä tästä sitten tonne mediapajalle päälle syödä. Meillä on, kyllä. Ja paljon tässä sun on varattu aikaa? No silloin laskettu, että 12:30 olisi syöty. Joo, hyvä. Että sä pääset sitten sinne kirjastoon ja otat nuo iPadit mukaan.
Onko se täällä? On. Täällä on. Mä otin iPadeja, koska me katsotaan yhtä ohjelmaa tässä Juujaan ja Monikan kanssa. Mä löysin Juujaa sellaisen ohjelman, missä on Suomi, Kiina,